Joo, se on kuulkaa semmonen homma, että pakkanen kiristyy. Pakkasta oli taas yöllä. Ilveskentälle tultiin tässä. Tulee hieno juttu tässä. Erkemältä tulee kohta kaverit tänne. Mutta kuvataanpa sitten kun ne tulee, että mikä tässä on ideana ja mitä tässä yritetään tehdä. Sen verran vielä tästä kentästä kyllä, että kyllä nyt muuten rupeaa jo kovoamaan. Koska käy katsoa, että paljonko tuo näyttää nuo anturit, että olisi nyt tuo kenttälämpötila. Oikeesti nimittäin tuntuu vähän niinku kovaa. Tämä olisi pitänyt oikeesti kerätä nyt suolaa. Ensi viikolla lupaus muista vähän lämpimämpää keliä, että täytyy suolata. Pitää kyllä käydä puupenkkihärvelit nyt ottamassa kaikki pois. Ne pitää lastata tuonne. Ehkä ottaa kauha ja ajaa sitten tuolla avaantilanne tuonne pinoon. Ei niitä talveksi kehtoa tähän jättää. Se oikeesti ne on koko ajan sitten jäässä tossa ja sotkee sitä auraushommaa niin hemmetisti. Että sitten tulikin muuten mieleen, että tuolla pitäisikin käydä se lukko vaihtamassa ja joo, se täytyykin tehdä muuten nyt se tässä aamulla. Mä lähdenkin tekemään sitä, kun muistin sen. Palatahan, kunhan ne Erkemen kaverit tulee. No niin, sieltähän se Erkeme tuli. Testailtiin hienoa maalipyöräsysteemiä näihin 3 metrin maaleihin. Vähän sitä yrittänyt tässä. Se on vuoden ollut jo vähän niinku työ alle ja nyt on pilotti valmis. Laitan tähän perään vähän videopätkää siitä, että miltä se sitten näytti. Jospa niistä saatais hyvät pyörät sinne, niin eiköhän se rupee homma rullailla. Ostat sitä vähän väliä siitä. Kuva, niin. No kato vähän tätä rullailen tässä, niin se näyttää hieno. Tää on hyvä. Tää kato esitellä tonne. Joo, vielä sen verran siihen tuohon maalihässäkkään liittyen, että siinähän on tavoitteena siis se, että kun talvella on ollut ongelma kun nuo rautaputket näissä 3 metrin maaleissa, mitä ei saa pyörille, niin se jäätyy tuohon nukkaan kiinni. Kun se vähän kosteutta nostaa ja nuohottaa kylmään nuo 3 metrin maalit, niin pitäisi saada tänne koholle. Viime talvena mietittiin, että jos ne tuotais tänne päättyy, pinottais siihen vaan semmoselle puitten päälle, niin sitten ne jos koko talvena käytössä ei onnistu, tarvii meidän nuoret joukkueet niitä ehdottomasti. Ja nyt kun ne liukuu ihan hyvin, ei se ole se ongelma, että noitahan tulee nokka edellä tai kääntää tuosta nokalle, niin kyllähän ne liukkuu hyvin. Ei se ole se ongelma talvella eikä kesällä, mutta talvella haluaisin saada ne samalla tavalla niin kuin ylös nostettuun tilaan, kuten on nämä isot maalit. Käydäänpäs kurkkaan porukalla. Elikkä kun näissä on nämä pyörännosti-hässäkät. Varmaan nyt näkyy suurin piirtein kuvassa. Eli se on koko ajan tuossa vähän niin kuin ilmassa. Niin ne on ensinnäkin hemmetin paljon helpompi siirrellä sit kun tehdään lumiauraustoimintaa. Ja sit siinä ei ole sitä ongelmaa, että ne jäätyy tuohon kenttään kiinni. Niin semmonen tässä on niinku tavoite. Nyt tuohon 3 metrin maaliin on kehitelty tuommoinen taittuva pyörähässäkkä, millä ne pysyis ylhäällä. Yksi olisi helppo siirrellä maalia, ne olisi nopea laittaa alle ja pois. Ja sit kun ne on vielä kiinteet, niin niistä ei häviä siirtopyörät eikä muut. Niin se tässä olisi tavoite. Toivottavasti tuosta päästään eteenpäin sen kanssa.